Ei tarvitse tuu jo. Kohta on seuraavakin ikkuna. Saatte nauraa, kun seuraavakin ikkuna menee. Mitä kuule, pysy takalatien? Pysy. Tai jos mennään se persseli sivulla, hei. Joo, ei enää oo. Ei. Näin on mitään. Kääntämään siellä Nous pojes. ne on. Se on kyllä maailman paras systeemi. No se on. Ottaa ovi pois. Yhdessä se lukitusruuvi löysäät ja nostat oven pois. Niin on. Kun niinku Fiestassakin, kun sen siltä tapelta kato, kun sä hakaat oikein saatana. Joo. Anna happe! Siltä se tuokin nous. Teulat on päin! Neulat on päin. Vieläkin se hihnapyörä ottaa kiinni johonkin. Se hihnapyörä ottaa vieläkin johonkin kiikko kipinän löi. Kone pääsee hyppäämään niin paljon.